arvokisojen karsinta on Tero Pitkämäelle tuttu juttu. Zürichissä häntä kuitenkin arveluttaa kaksi asiaa. Letzigrundin alusta ja lähes 5 viikon kilpailutauko. Kyllä siinä on tärkeää jo no verryttelyheitot, että saisi tasapainoiset heitot aikaan siinä jo ennen karsintaheittoa. Että se pitkälle ratkaisee sen, mitä siinä niin kuin mä lähden ekalla hakemaan. Mutta ihan rajan yli heittoa haen ja suht kovaa ajoa heittää, että ei siinä paljon säästellä. Ensinnäkin 2 piikkarit pitää olla, jotka mulla on aina mukana ja toisiin laitoon vähän terävempää piikkiä, jos mun normaali piikki ei kunnolla uppoa siihen alustaan, niin kokeilen siinä karsinan verryttelys, että miltä se alusta tuntuu ja teen sen mukaan sitten päätöksen, että kummilla piikkareilla heitä ja en usko, että sen alustan kanssa tulee mitään sen kummempia ongelmia, että tykkään kovasta alustasta muutenkin. Euroopan taso on tänä vuonna hyvin tasainen. Silti karsinassa joku saattaa repäistä hirmukaaren. Sitä Pitkämäki ei kuitenkaan toivo itseltään. Joskus karsinassa joku yllättää pitkällä kaarella, mutta on se ihan eri kilpailu, karsinta ja finaali. Että siinä melkein tulee hiipiä yliyrittämistä ja paineita, jos vetää oikein pitkän kaaren karsinnassa. Ja siinä on 2 päivää aikaa märehtiä ja miettiä, niin finaalissa voi sitten käydä hullusti. Antti Ruusgren viihtyy Zürichissä. Tilillä on 2 sijat kultaisen liigan ja timanttiliigan kilpailuista yli 85 metrin heitoilla. Sama kelpaisi myös EM-kisoista. Ei se ainakaan pahitteissa ole, mutta kyllähän sitä pitää lähteä voitosta taistelematta. Ei sitä pidä tyytyä huonompiin sijoihin ja mitalin makkuun ollaan päästy, niin pitää lähteä taistelemaan. Toisen perinteen Ruusgren sen sijaan haluaisi katkaista. Hän ei ole vielä kertaakaan ylittänyt karsintarajaa arvokilpailuissa. Nyt olisi sen aika. Kyllä siinä saa tarkkana olla, että ei vähän ainakaan liian kovalla vauhdilla liikenteessä. Että Kalevan kisoissa kuitenkin sain karsinnassa ja finaalissa hyviä heittoja heti alakukierroksilla. Että vähän semmoisella kevyemmällä vauhdilla ja jämäkkänä loppuun ja käillä runtataan, niin jospa se siinä se 81 metriä menisi yli. Stadionin kova pinta ei saa Savon miestä hermostumaan. Kuitenkin tuosta keihäsporukasta suomalaisista, niin minä olen lyhin ja ehkä painavin, niin vähiten mulla tulee ongelmat sen suhteen, että päälle 90 kun on painoa, niin kyllä minä uskon, että eiköhän ne piikit pure sinne. Että piikit puree, mies ei. Vähän ennen tätä karsintaa. Lassi Etelätalon alkukesä meni pilalle kyynärpäävamman vuoksi, mutta hän kampesi itsensä EM-kisoihin viimeisellä mahdollisella hetkellä. Etelätalo ei ole silti vielä kylläinen. Tämä oli välitavoite päästä kisoihin. Mutta sitten on tietysti erikseen tavoitteet täällä ja seuraava tavoite on päästä siihen finaaliin. Toivottavasti saa heti hyvän, heti ensimmäisen heitä onnistumaan, niin se on mukavampi lähteä jatkamaan tai sitten lähteä pois kentältä siinä vaiheessa. Etelätalo kiskaisi ennätyksensä 84-98 heinäkuussa. Parantamisen varaa on vielä. En nyt ole asettanut tänne mitään tulostavoitetta muuta kuin sen, että karsinasta pitää päästä finaaliin. Mutta kyllä mä uskon, että ennätys on ihan mahdollinen loppukaudella. Kappas vaan. Keihäskatsomossa ollaan niin ikään Kari Ihalaisen kanssa. Karsintaryhmä, ensimmäinen karsintaryhmä on kohta alkamassa. Siinä heittää Lassi Etelätalo, mutta lähdetään liikkeelle päivän pienestä uutisesta. Eli siitä, että Tero Pitkämäen keihästä ei hyväksytty, mutta Lassin hyväksyttiin. Niin kerro vähän, että mikä niiden mallien ero oikein on? Miksi näin kävi? No kun siinä oli, Terolla oli sellaiset keihät, jotka on niin kuin Nordicin champion ja täällä oli järjestelijä jo samalla numerolla olevat keihät, niin niitä ei sitten otettu mukaan, niin sillä ei voi niitä mitään. Mutta se ei nähtävästi Teroa pahemmin haittaa? Ei haittaa, siellä on keihätä ihan tarpeeksi näkyy olevan tuolla ja Lassin orbitti on nyt sisällä, niin sekin on hyvä juttu. Ja Tero tosiaan heittää tuossa toisessa ryhmässä Antti Ruuskasen kanssa. Lassi Etelätalo on ensimmäisessä ryhmässä ja ainoa suomalainen. Tämä on myös uusi paikka Lassille. Niin millä mielin Lassi on oikein ollut? Mitkä ovat olleet ajatukset päivän mittaan? No ei mitään, tuossa harjoituskentällä katsottiin vaan, että 8-1 pitää pistää tauluun, niin sitten saa helpottuna lähteä pois se kentä.
Ja veryttely, kuinka se on sujunut? No se tekee kevyen veryttely, että ei mitään kovia heittoja tehty tuolla kentällä. Säästää tänne. Että hyvinhän nuo näkyy lähtevän nuo harjoitusheijat tuossa. Että ei muuta kuin peukkuja vietään. Pakko kysyä, onko ollut yhtään hermostunut mies? Lassiko? No ei oikeastaan. Aika rennon olosi oli tuolla kentällä. Se on mukava kuulla. Kohta alkaa tosiaan ensimmäinen karsintaryhmä ja siirretään tästä selostamoon. Kuinka pitkälle keppi siellä lentää? Ihan varmasti täällä selostamossa. Kyllä. Siitä otettiin oppia. Jos oppi menisi perilleen, jos olisi jonkin verran kykyjä, niin kyllä se varmaan sitten johonkin lentäisi, mutta ei lähdetä edes kokeilemaan. Meidän ensimmäinen ongelma on noiden Karin esimerkkien mukaisesti se, että me ei päästä noihin asentoihin, pojat, enää. Ei välttämättä, joo. Mutta nämä pojat pääsevät, että siellä juuri nyt valmistautuvat karsintaan. Joo, ja siinä saattaisi olla meikäläiselle 400 grammaa liikaa painoakin tuossa keihässä, kun 800 heitetään, ja nelosella joskus siellä heitetty naapurin aidan yli. Silloin se on tuntunut aivan erilaiselta, mutta 800 grammia ehkä sitten ei niin hyvin tuntuisi. Mutta Lassi Etelätalo ensimmäistä kertaa Euroopan mestaruuskisoissa hakee sitä loppukilpailupaikkaa tässä ensimmäisessä ryhmässä. Kyllä tämä on tämän kauden tärkein paikka ja varmasti on asetettu suurimmat tähtäimet tuonne Rio-olympialaisiin omalle uralle. Tämä on tosi hyvä juttu, että pääsi tänne isoihin arvokisoihin ensimmäistä kertaa, ettei joudu siellä sitten ensimmäistä kertaa näihin tilanteisiin. Näin siitä lähti karjahdusten saattelemana ensimmäinen heitto tässä karsinnassa ja se on ihan kelpo heitto Mattia Granchilta. Hänen ennätyksensä ja kauden parhaansa tuli sitten tähän sopivasti heti karsinnan alkuun. Mies nimittäin ei ole onnistunut 80 metrin rajaa rikkomaan, mutta näin heti karsinnan alkuun se tuli, mutta tuo raja on siis 81 metrin kohdalla sitä. Mattia ei onnistunut ylittämään, mutta ja samalla se on Slovenian ennätys. 80-46. Olipa raju alku. Todella kova alku, joo. Ja sillä T-kun MM-kisoja 2011 lukuun ottamatta, niin viimeisen 10 vuoden aikana jokaisessa kehäskarsinassa on päässyt finaaliin, joten aika hyvät mahdollisuudet Mattialla heti ensimmäisen heiton jälkeen on. Ihan samoin kuin muissa kenttälajeissa, heittolajeissa, myös keihässä usein yllätyksiäkin jo tässä karsintavaiheessa koetaan niiden urheilijoiden joukkoon, jotka loppukilpailun tiensä selvittävät. Nyt haetaan verran Samacille, serbiheittäjälle, samanlaista kaarta kuin äsken näimme Granchilla, mutta täysin toisenlainen heitto. Tämä menee täysin rikki tämä serbin heitto ja mies, joka on heittänyt ennätyksensä 79-22. Tämän kesän aikana joutuu pettymään tähän ensimmäiseen ja kahden seuraavan varaan ja loppukilpailu haaveen. Ja myös mitalistit, kuten olympiakisat hyvin 2012 Lontoossa osoittivat, ovat olleet yllätyksellisiä ajoittain. Fatih Avan, turkkilainen. Magnesium pölähtää, mutta siitä ei kummoista kaarta tule. Alle 70 metrin heittomieheltä, joka on heittänyt tänäkin vuonna yli 83 metriä ja astuu heittonsa yli punainen lippu. Yksi heittäjä ennen Etelätaloa. Ja kohta päästään sitten seuraamaan Lassin avausta tässä karsinassa. Heittämään tulee Tane Laanmäe, 24-vuotias virolainen, joka oli mukana myös karsinassa 2 vuotta sitten. Ja vielä muutama vuosi tuota aikaisemmin nuorena miehenä odotettiin, että tästä tulee oikein häikeisevä keihäsmies Virolle, mutta tietyllä tavalla kehitys on vähän tyssänyt viime aikoina. Ja tässä karsinnassa myös Tane Laanmäeltä vain tuollainen reilu 75 metrin, joka loppukilpailuun saakka ei tässä tule riittämään. 80 metriä sinne suurin piirtein pitää tässä karsinnassa heittää. Rajahan on 81 metriä. 75-29. Euroopan mestaruuskisojen noita viimeisiä tuloksia, millä finaaliin mennään, kun tarkastelee. 2006 vaadittiin 79-24, 2010 vain 76-69 ja Helsingissä 2012 78-89, joten sinne 79 tuntumaan varmasti tuo tulos tulee asettumaan. Varminta tietysti on heittää se 81 metriä.
Ja seuraavaksi vuoro on sitten Lassi Etelätalo. Heittää siis viidentenä tässä ensimmäisessä karsintaryhmässä. Niin kuin tuossa jo tuli aiemmin todettua, niin tuo toinen karsintaryhmä aloittaa 19.45 Suomen aikaa. Lassi Etelätalo, Leo Pusan valmennettava, lähtee ensimmäiseen karsintaheittoonsa. Ja tuossa näette Lassin rekordin, ennätys tältä kaudelta. Se tuli Joensuussa hienolla tavalla. Ja siitä sitten ensimmäinen heitto. Keihäs nousee melko korkealle ja putoaa sinne noin 77,5 metriin. Ei huono, se on ihan hyvä pohjatulos. Tuskin tulee ihan riittämään. Mutta ei se ole poissuljettu, etteikö toi jo riitä. Joka tapauksessa Lassi toisen kerran joutuu tässä karsinassa heittämään. Tulee tuollaisella hallitulla vauhdilla, joka loppuun sitten kiihtyy. Ja käsihän Lassilla kyllä käy. 77-78. Ja sitten näitä yllättäjiä. Olympia 2 Lontoosta, EM4 2010, Aleksander Pjatnicia. Karsinnan ensimmäinen heitto häneltä vajaaseen 75 metriin. 81.10 on heittänyt mies kuluvalla kaudella, ennätys 86.12, ja se on nimenomaan tuolta kesältä, jolloin ukrainalainen otti lähes jätti potin Lontoon kisoista. Ja jää Etelätalon taakse. 74.69 on ukrainalaisen heiton tarkka mitta. Ja sitten tulee kova kaveri seuraavaksi heitto paikalle. Dimitri Tarabin, Venäjä, 85-92 tänä kesänä. Ja siitä väkivahva venäläinen perälaahaa keihässä. Keihäs nousee korkealle ja putoaa sinne päälle 80 metrin. Noin 80,5 metriä tässä Tarabinille ensimmäisellä heitolla. Ja yhtäläisyyttä Tero Pitkämäkeen Tarabinilla sen verran, että hänkin on myös tuore isä, tosin kaksosten isä. Kesäkuun puolivälissä äiti, maailmanmestari ja olympia hopeametallisti Maria Apa Kuumova synnytti perheeseen kaksosen. Keihäs maailmaan on muuten syntynyt uusia lupauksia. Kyllä, myös Obergfeldt, Boris Henry isä siinä, ja osaamista on ja geenit ovat kohdallaan kyllä, kun ajatellaan tulevaisuuden heittäjiä tässä kyllä lajissa. Sitten latvialainen Ronald Strobinders, 22 vuotta miehellä ikää. Hänet hän näimme myös Tampereella vuosi sitten 2-2 Euroopan mestaruuskisoissa. Keihäs latvialaisen kädestä 76 metriin. Latvialainen, joka oli neljäs mitalien ulkopuolella viime vuonna, ennätys täältä kesältä 83.10. Siitä nähdään latvialaisen avaus tässä karsinassa, ja myös hän jää Etelätalon heiton mitasta 76.16. Oliko Mika niin, että siinä vähän lipes Koipialta? Joo, että hidastuksessa ei nähnyt tuon radan pintaa asti, mutta kyllä siinä mies vähän koputteli piikkareita pois kävellessään. Norbert Norvecchio, italialainen, ennätys tältä kaudelta vähän päälle 80 metriä. Sieltä kuuluu jälleen aika raapaisu heittopaikalta, ja tuo epäonnistuu täysin. Näin katsotaan, niin siitä tietenkin tämä italialainen astuu heittonsa yli. Ja ruotsalaisväriä seuraavaksi keihään karsinnassa Gabriel Wallin. Finaalissa loppukilpailussa 2 vuotta sitten Helsingissä oli mukana kolmella viimeisellä heittokierroksellakin, sijoitus 8. Tuollainen pitkämäkimäinen heittäytyminen ja saatto keihään perään. Kovin oikean laitaan, aivan sektorin oikean laitaan tämä Wallinin heitto tulee, eikä kovin kaksinen avaus tässä ruotsalaiselle kokeneelle Gabriel Wallinille. Ja 80 rajaa ruotsalaisella on puhkomatta täältä kaudelta. 77-88 on Wallin heittänyt, ennätys reilusti päälle 83 metriä. Ja nyt avaus
71-43. 10 miestä on käynyt heittämässä ja yksikään ei ole onnistunut rikkomaan tuota karsintarajaa 81 metriä. Etelätalo kolmantena tällä hetkellä. Ainar Kovals. Ennätys on tosi raju 86-64. Tällä kaudella 81-75. Tiukasti on Ainarsilla lippi päässä. Ja sieltä lähtee latvialainen keihäs. On kauan tuolla takana. Vauhti ei ole kovinkaan kova tuossa. Miehellä heittää reilu 77 metrin heiton tässä ensimmäisellä kierroksella. Veselihän heittää sitten tässä ensimmäisessä ryhmässä viimeistä edellisenä. Reilu 77 metrinen kovassi. Patrick Chenu 84-83 heittänyt tällä kaudella ensimmäinen aikuisten arvokisa kysymyksessä ja sellainen heittäjä, joka pystyy tässä kyllä räväyttämään ihan toden teolla jo karsinnassa, hätyyttelemään tuota karsintarajaa. Ei kuitenkaan vielä ensimmäisellä heitolla, joka jää alle 75 metrin. 22-vuotias Slovakki on heittänyt ennätyksensä 84-83 kuluvalla kaudella. Ja tietysti 23 vuotta miehellä, ikävuonna 90 syntynyt Tseenu tässä. Ei sellaista räväystä kuin muutamissa kisoissa häneltä on tällä kaudella nähty. 74-19 tarkoittaa sitä, että Etelätalo edelleen tässä ensimmäisessä karsintaryhmässä hienosti kolmantena tuloksella 77-78. Toki tässä odotellaan nyt sitten seuraavan miehen heittoa kyllä oikein mielenkiinnolla ja myös Veseli on hetken kuluttua tulossa vuoroon, mutta Andreas Hoffmann tässä lähimpänä saksalainen tulossa heittovuoroon ensimmäisessä karsintaryhmässä. Tässä näin. Andreas, jolla on faniryhmä paikan päällä 86-13, on tämä 22-vuotias mies heittänyt tällä kaudella ennätyksensä. Joten siinä ilman muuta on sellainen kaveri, jolla on mahdollisuuksia tulevina vuosina nousta kovaksi arvokisaheittäjäksi. Nyt ainakin tämä kovasta tilastotuloksesta huolimatta tämä karsinta lähtee nihkeästi hänen osaltaan käyntiin. Aika ruuskasmainen heitto, kovin matala oli tämä ensimmäinen Hoffmannin kiskaisu karsinnassa. 75-22 vai? Edelleen Etelätalo kolmantena. Dimitro Kosinskilla on kokemusta arvokisojen loppukilpailuista 4 vuoden takaa. Jäi silloin finaalin viimeiseksi ja nyt tavoitteena on ukrainalaisella tässä loppukilpailupaikka, mutta vilkaisee heti keihään lähdettyä kädestä taaksepäin. Läskiksi menee ukrainalaisen heitto ja tällä heitolla ei tietysti loppukilpailupaikkaa vielä oteta. Tuki varmaan luistaa sitä todennäköisesti myös siinä katselee ja mielenkiintoista tietää ja katsoa heittäjien piikkarien pohjat, että minkälaisella varustuksella itse kukakin siellä on liikkeellä. Ja kyllä siinä no, ei se nyt pahasti kyllä luista. Pikkasen antaa periksi. 71-08. Sveitsiläisvalmisteinen hän tämä alusta täällä on ja käytännössä missään muualla maailmassa ei tällä samantyyppistä samanlaista, täysin samanlaista alustaa ole. Tero Pitkämäki tuossa totesi tosiaan, että hänellä on 2 piikkarit täällä, että on varustautunut asianmukaisesti. Ja sitä tekee varmaan tuossa lämmittelyn aikana päätöksen. Jaha, Jan Selesni seuraa täällä, miten
Czeslaw Veseli, viimeistä edellinen heittäjä tässä ensimmäisellä karsintakierroksella, selviytyy. Rahkeita on Euroopan mestari, maailman mestari, ja siitä lähtee vihainen heitto. Siinä on Puhtia takana, mutta ei mene raja rikki. 80 metrin viivalle se keihäs vaan putoaa tällä kertaa. Veseli on ollut aika epätasainen tällä kaudella. On ollut toisaalta mahtavia kisoja ja sitten on ollut vähän vähemmän mahtavia kisoja. Ennätys Veselillä on Lontoon karsinasta nimenomaan 88-34. Mutta siellä sitten olympialaisissa ei pystynyt finaalissa toistamaan samanlaista heittoa, jäi neljänneksi 83-34. Nyt menee karsinassa kolmanneksi, tasan 80 metrinen sieltä tuli. Valmentaja katselee kovin levollisena kuten aina Jan Zelesniin, kaikkien oikein keihäs legenda. Mies myös Veselin heittämistä. Monen kisaveikkauksessa tämä nainen löytyy myös korkealta. Dejan Mileusnić. Bosnia-Herzegovinan mies. Ja hän päättää tämän ensimmäisen kierroksen. Todella rauhallisella vauhdilla. Mies lähtee tähän suoritukseensa ja vaisu. 71,5 metrin kiskaisu. ...80-40 on pystynyt tällä kaudella heittämään. Kuvaava oli se, mitä Kari Ihalainen puhui siitä, mikälainen rasite ja voima tuohon tukijalkaan tulee heittotilanteessa 10 kertaa heittäjän paino. Jos heittäjä painaa 90 kiloa, niin se vastaa 900 kilon kertarasitusta, hetkellistä rasitusta siihen tukijalkaan. Ja siinä heittäjät joutuvat aivan valtavalle rasitukselle näissä kilpailusuorituksissa. Kyllä samantyyppinen tilanne kuin kolmiloikassa. Ja niin tekevät myös keihäsmiehet. Ensimmäinen kierros on heitetty. 15-16 miestä on käynyt heittämässä. Ja Lassi Etelätalo ensimmäisen kierroksen jälkeen miesten keihäskarsinassa neljäntenä tuloksella 77-78. Ei vielä rajan ylittäjiä. Tässä toiseen heittoon tuleva Vedran Sanic. Nyt sitten vuorossa siellä näkyään kyllä Kranjic, Matija Kranjic, slovenialainen, joka heitti jo maansa ennätyksen, jättää tämän toisen heittokierroksen väliin, luottaa siihen, että tuo 80-46 riittää loppukilpailuun. Samalla tuloksella myös Dimitri Tarabin Venäjä 80-46 kärjessä tässä ensimmäisessä karsintaryhmässä. Verran Samac parantaa reilun metrin, noin 1,5 metriä, mutta ei tietenkään vielä loppukilpailu. Ja sitten turkkilainen ähkäisee tuolta 73 metrisen Fatih Avan. Ennätys yli 85 metriä ja tälläkin kaudella yli 83 metriä onnistunut heittämään, mutta ei ainakaan toistaiseksi nauti tästä Letzigrundin atmosfääristä siihen malliin, että sieltä tuollaisia heittoja tulisi. 73-11 vai? Veselihän on Euroopan tilasto kärki täältä kaudelta 87-38 heitettynä. Nyt heittämään jälleen Viron Tane Langmäe, 24-vuotias heittäjä. 81-16 tältä kaudelta tulos, 75-29 ensimmäisellä heittokierroksella. Ja
ja siitä Virolainen heittää, mutta vain 73 metriin. Näin Tanelanna ei tällä toisella kierroksella paranna. Astuu heittonsa yli, 75-29 jää edelleen virolaiselle pohjalle. Etelätalon kannalta tilanne näyttää edelleen tällä toisella kierroksella, kun toisen kierroksen alku on tässä lähtenyt käyntiin erittäin hyvältä. Lassi neljäntenä karsinassa. No niin, sieltä huudetaan kannustusta Lassi Etelätalolle. Aika usein Lassilla kilpailu sujuu niin, että aivan sillä ensimmäisellä ei vielä niin sanotusti räjäytä pankkia, mutta jospa se tästä sitten tulisi. Ja se raja on 81 metrin kohdalla. Yksikään mies ei ole tässä ryhmässä vielä sitä rajaa onnistunut puhkaisemaan, eikä mene nytkään rikki. Ja tuo 77-78 on siellä alla ja suunnilleen saman mittainen tässä tuli. Aika lailla sama, joo. Hiukan enemmän oli vauhtia tässä heitossa. Ja tietysti Lassin sijoitus vielä on aika turvallisen hyvä tässä karsintaryhmässä. Lassin edellä Veseli 80-00, joten sijoitus ei tule paranemaan. Tuossa 78-13, hyvä, paransi sentään, mutta kyllä lisää mittaa kaivataan vielä viimeiseen kiskaisuun. Toki kaikki sentit ovat kotiinpäin, kun sieltä sitten jälleen muut yrittävät lähestyä myös tuloksessa Etelätaloa. Alexander Pietnicia, Olympia 2, EM4, keihäs sinne ilmoille, mutta jälleen joutuu tässä ukrainalainen kyllä pettymään tämän heiton jälkeen. Vain 74-69 ensimmäisellä. Ja näillä heitoilla vielä ukrainalainen ei loppukilpailuun tule pääsemään. 29 vuotta miehellä ikää. Ja tällä kaudella vain 81 metrin päälle on olympiahopeamitalisti onnistunut heittämään. 73-15 mies ei paranna toisella heittokierroksella. Ja sijoitus näkyy 9 tässä vaiheessa. Tarabin ensimmäisellä 80-46 ja jakaa ykkössijan. Ja on vihainen vauhti tuohon. Mies pysyy viivan takana. Keihäs nousee korkealle. Ja menikö viiva rikki? Se ei mennyt. Ei mennyt viiva vielä rikki tähän. Siitä lähti lentosuukot ilmeisesti kotiin päin. Kyllä aivan erilainen on silti tuo heitto kuin edellisellä miehellä, että kyllä siinä niin paljon on puhtia. 80-84 raja edelleen rikkomatta. Kari Ihalainen, Lassilla 2 heittoa nyt takana ja sinne 78 metrin nurkille. Onko sitä imutusta nyt löytynyt? Uudestaan. Niin, että onko sitä imutusta nyt Lassin heitoissa 2 heittoa takana niin löytynyt? No kyllä sen koko ajan parantaa ja toivottavasti nyt viimeisellä vielä laittaa tuohon vähän lisää tehoa, niin se on 81 rikki. Että kun ei nämä muutkaan näy kovin hyvältä noiden heitot muiltakaan. En tiedä, mikä sinne maksaa. Eli tehojako sinne kaivataan lisää? Tehoja lisää, ja sitten ei ihan niin lähelle viivaa kuin se äsken veti, että jäisi vähän tilaa. Varmaan huomaa itsekin sen. Näillä ohjeilla eteenpäin, kiitos. Nämä Kari Ihalaisen ajatukset Lassin heitoista kuulimme siinä. Strobinder saastuu heittonsa yli. Norbert Bonvecchio, Italia. 80 metrin raja yli tällä kaudella, mutta ei karsinnassa kovin vaikealta italialaisen heittäminen näyttää. Varikin siinä totesi, että ei tiedä oikein mikä siellä maksaa nyt sitten. Rastiruutuun voi Vecchio olla ensimmäisellä heittokierroksella. Toisella nyt mittauttaa tämän alle 69 metrin tuntumaanhan tämä heitto tulee, 69-38. 9. Seuraava heittäjä Wallin. Sää täällä Zürichissä, Pilvi Poutainen, 20 astetta lämpöä. Ja siitä Wallin nakkaa heiton aivan tuonne sektorin oikeaan reunaan. Ihan niin kuin edelliselläkin kierroksella. Joo.
siitä näette tuon heiton ja jollakin tavalla tehoton on Lallin. Ja taas kuljetetaan tuolla keltaisella radio-ohjattavalla autolla keihästä vinhaa vauhtia takaisin päin heittopaikalle. 73-16. Perin vaatimatonta. Yhtään rajan ylittäjää ei tässä ole vielä tässä ensimmäisessä ryhmässä. Ei ole, ei ole. Odotetaan, että kolmannella ja viimeisellä heitolla sieltä tulisi sellainen Lassi Etelätalon kädestä. Olympiamitalisti, olympiahopeamitalisti Pekingin kisoista yllätys sellainen Latvian Kovals, jolla on varsin omintakeinen tyyli. Kuten nähdään, pitkään pitää tuota keihästä siellä pään yläpuolella ja Kovalsilla ei tänään heitto kulje. No on siellä pohjalla se 77-38, mutta ei sitä tuttua tyyliä muutaman vuoden takaa. Rasti ruutuun viidentenä. Ja suomalaisittain onni on se, että Kovalskin pysyy tässä Lassi Etelätalon takana. Edelleen Etelätalon tilanne on se, että hän on karsinnan kokonaiskilpailussa neljännellä sijalla Tarabinin, Kranjicin, Veselin takana. Chenuh seuraavana ja hänelle myös hyvin vaatimaton tuo reilun 74 metrin heitto ensimmäisellä kierroksella. Ja perä laahaa rajusti tuossa keihässä, kun nousee varsin korkealle ja tulee hyvin nopeasti alas. 67 metrin astuu heittonsa yli. Ei löydä tähän nyt sitä sopivaa juonta. Kaveri, joka on kuitenkin heittänyt tuon ennätyksessä tällä kaudella lähes 85 metriä. Ja sitten mies, jolta voidaan rajaa jälleen lähteä odottamaan. Joukkue Super Cupissa tuli kova tulos Hoffmanille 86-13. Mutta nuori mies kysymyksestä, ikää 22 vuotta, niin pahoja loukkaantumisia on Andreas Hoffmanin uralle jo mahtunut. Loukkaantumiset on nyt selätetty ja tällä kaudella todella tuo 86 metrin heitto osoittaa, että Saksasta jälleen heittäjävoimaa ja laajuutta löytyy myös näistä nuorista kavereista. Hoffman hyvänä esimerkkinä siinä. Raamit ovat kunnossa ja nyt on voimaa takana ja sen näköinen kaari tulee, että tässä hätytellään 80 rajaa ja Hoffman nostaa nyt osakkeitaan, heittää Lassi Etelätalon ohi tässä karsinan nelospaikalle Tarabinin, Kranjicin, Veselin taakse Etelätalon viidenneksi. Hoffmanin avaus 75-22 ja nyt vähän osoitusta siitä, minkälaisesta heittäjästä on kysymys. 79-59 ja nelos paikalla. Raameja on kyllä näyttävän näköinen kaveri ja tosiaan Superliigan voittaja juhannuksena ja Saksalle arvokkaat pisteet sieltä silloin. Sitten Ukrainan Kosinski lähtee nopeasti omaan suoritukseensa. Ja keihäs putoaa sinne 72 vähän reilu. Parantaa hieman, mutta tällaisilla kaarilla ei ole mitään asiaa jatkuu. Rajusti pitää saada metrejä lisää. Josko sitten seuraava kaveri tarjoaisi niitä meille. Niin. Lontoossa todella ennätys 88-34 painettomasti karsinnassa heitti tuon ennätyksensä puolustava mestari, maailmanmestari Olympia Nelonen Lontoosta. Vitezlav Veseli 80 metriä ensimmäisellä karsinassa tiukasti kolmannessa sijassa kiinni. Mitta, joka riittänee myös loppukilpailuun tänään, jos ei tässä nyt ihan hirvittävään tykittelyyn, hirmuiluun tässä viimeisellä heittokierroksella yllätä. Tämän kaltainen yritys Veseliltä tässä toisella. 80 jää totta kai pohjalle. Se on läpi juoksu. Täysin läpi, joo. Maailmanennätysmies siellä kuvissa. Maailmanennätysmies muuten tässä meidän selostamosta 7 metriä oikealle puolelle haukottelee. Jonathan Edwards, koska maailmanennätysmies.
kolmella askeleella lähikauppaan. Kyllä. Kuin monella takas kauppakassien niin, kanssa. Niin. Riippuu, onko siinä matkalla mitään. Brittien TV-hommissa on kyllä kohtuullisen saavutuksiltaan kovaa porukkaa. Siellä liikkuu Colin Jackson ja Steve Graham myöskin. Mileuslic päättää toisen kierroksen. Keihäs nousee valtaisen korkealle. Vähän reilu 70 metrinen sieltä tuli. Ja Paula Radcliffe taitaa olla heidän tiimissään. Kyllä, ja sitten vielä kuka muistaa 400 metriltä kovan tekijän tosin vaan hetken. Maailman huipulla ollen Alison Kirby. Hänkin kuuluu tuohon brittien TV-tiimiin. Britit tarvitsevat kaikki nämä. Meillä on Mika Lehtimäki. Olet kuin sveitsinen lippu veitsi. Siellä on pikkusen isommat resurssit. Mitä palkataan vähän suurempaa osaamista. Haluan kuulla tarkemmin tästä. Haluan miehet on sitten vähän vähemmän meritoituneita. Ja no se varmaan selittää sitten senkin, että miksi minä ja Niki olemme tässä sinun rinnallasi. Halvalla lehtiä menee, mutta menköön. No niin, tilanne on se, että karsinnassa on heitetty kaksi kierrosta ja Lassi Etelätalo edelleen tiukasti kiinni. Tietyllä tavalla loppukilpailu paikassa, koska hän on viidentenä vielä. Totta kai tässä heitetään yksi heittokierros. Ja edelleen samat sävelet. Granic jättää myös kolmannen kierroksen väliin. Ja näillä heitoilla, mitä tässä nähdään Vedran Samacilla, niistä ei juuri Serbian yleisurheiluhistorian jää kirjoitettava. Miehen urakka näissä Euroopan mestaruuskilpailussa päättyy karsintaan. Ja Etelätalo voi siellä sitten jännittää, kun katsotaan Etelätalon takana olevia heittäjiä. Gabriel Wallin, Pjanic ja Batif Avan, Kosinski. Sellaisia miehiä, jotka voivat tässä Etelätalon vielä aivan hyvin ohittaa. Nyt vuoro on siis Batif Avan, turkkilainen. Matala kaari. Mutta vain 73 metriin, joten hyvältä näyttää Lassin tilanne. 78-13 Etelätalolla toiselta kierrokselta pohjalla. Ja niin, ja tuohon vielä sitten oikein riuska heitto kolmannella kierroksella. Kyllä se 80 rauhoittaisi vähän tunnelmaa, sillä voisi poistua stadionilta niin, että on varmuus siitä, että sinne pääsee ja palaa vielä heittotunnelmissa eikä katsojana. Avan 73-28. Tehoja lisää, niinhän se Kari sanoi. Että ja vähän väljyyttä siihen viivaan, että ei ajaudu ihan niin lähelle. Se tietysti supistaa helposti liikeratoja, kun tila käy ahtaaksi. Pääsee rennosti ja väljästi vetämään, kun tilaa viivaalle on riittävästi. Muutaman minuutin kuluttua alkaa radallakin tapahtua todenteolla, kun naisten 400 metrin aitojen ensimmäinen välierä lähtee käyntiin, mutta tässä kyllä ehtii Etelätalokin heittää ennen sitä, jos... Mitäs? Pjanicia on siinä jo valmiuksissa, hyvissä ajoin. Lannmäe. Viron Taneli. Heittovuoroon. Ja on kaverilla aika räyhäkäs leima siinä oikeassa kädessä. 75-29 onnistunut heittämään etelänaapurimme. Ja jälleen vaisua toimintaa. Ja mies tuskailee, astuu heittonsa yli, kun alle 70 metrin heitto sieltä vain tuli. Ja siellä on kyllä Lanmäellä nyt sellainen paikka, että se loppukilpailupaikka jää ottamatta mitä suurimmalla todennäköisyydellä, sillä hän on kahdeksantena tässä. 75-29 jää hänen tuloksekseen. Ja sitten jännitetään siitä, tulisiko se 80 ja rauha maahan ensimmäisen heittokierroksen ja ensimmäisen heittoryhmän jälkeen. 26-vuotias Lassi Etelätalo valmistautuu viimeiseen karsintaheittoonsa. Sarja kulkenut siten ensimmäisellä 77-78, toisella 78-13.
ensimmäinen aikuisten arvokisa kysymyksessä. Etelätalolla Joensuun Katajan mies Leo Pusa valmentaa. Joensuussa tällä kaudella se ennätys 84-98. Ja Kalevan kisoissa selätti sitten Ari Mannion ja näin paikka EM-kisoihin. Zürichiin oli valmis. Kari Ihalainen seuraa siellä tiukasti. Etelätalo tästä liikkeelle. Ihan hyvältä se tilanne näyttää jo nyt. Viidentenä on siis Lassi ennen tätä viimeistä karsinta heittoa. Nyt on aika hyvän näköinen heitto kyllä. Ja keihäs on ilmassa ja sinne. Mutta. Samoille lukemille kyllä. Tasaisesti siihen samaan sektoriin, samaan kasaan tietyllä tavalla Etelätalo tässä heittää nyt myös kolmannella. Ja siihen pari senttiä parannusta tulee, mutta hyvin samankaltainen kuin kaksi aikaisempaakin heittoa. Nyt olisi tärkeää, että Lassi säilyisi tuolla viidennellä sijalla tämän karsintaryhmän loppuun asti. Siitä on vielä erittäin hyvä sauma ajatellen seuraava ryhmää. Muutaman sentin parannus, 9 sentin parannus tulee tulokseen. Titimetsin pahimmat vastustajat tulee tästä seuraavasta erästä. Eilid Child ja Denisa Rosolova on niitä, jotka häntä varmasti koviten haastaa. Gabi Wallin, karsinnan sijalla 12, 73-16 pohjalla. Etelätalo edelleen karsinnassa. Viidennellä sijalla Wallinin heitot kaikki tuonne oikeaan sektoriin. Ja nyt menee paljon, se on lähes tuolla pituushyppy- ja kolmiloikka paikalla. Suuria teknisiä ongelmia kyllä Wallinilla tässä heitossa. Ja näin tuo loppukilpailupaikka jää Gabriel Wallinilta haaveeksi. Kari Ihalainen, sellaista rentoa, tuttua rytmiä Lassilta. Mitä mieltä sanot kokonaisuudesta? Tuliko sieltä mitä piti? No kyllä, mä olisin toivonut vähän, että yli 80 olisi mennyt kyllä tuossa tuollaisella vauhdilla, millä se nyt heitti. Veto oli ihan hyvä, mutta lopussa vaan ehkä tehoja olisi pitänyt olla vaan lisää. Eli tehoista jäi uupumaan. Onko ollut yllätys, että karsinta on ehkä ollut aavistuksen paisu? Kyllä, tämä on yllättävän on sillä, että kun siinä on aika paljon näitä 83 metrin miehiä, mutta 80 tuntuu olevan aika tiukassa. Ja toivotaan, että Lassilla on nyt siinä nippanappu, kun viidentänä on tällä hetkellä, että nyt jää jännitettävää sitten seuraava ryhmä. No todellakin jää. Kerro vielä se, että kun karsinta ei aina ole helppo paikka, niin miksi ei ole? En tiedä, se on ilmeisesti, että on jonkun verran tulee puristettua vähän liikaa keihästä, niin sitten se ei ole niin rentoissa suoritus. No toivotaan, että tästä vielä eteenpäin Lassikin menee. Jännitetään. Kiitos. Kovas. Niin, 77-70 ja jää juuri siihen Etelätalon taakse kuunneksi. Suomalaisittain tosi tärkeää, että Kovas ei Etelätaloa ohittanut. Lassi edelleen viidentenä. Jenus seuraavana hänellä on ollut vaikeuksia tässä karsinnassa. Ja ei tule pääsemään tuolla reilun 74 metrin heitollaan jatkoa. Ja hänen jälkeensä enää kaksi miestä, jotka voivat tässä Lassin ohittaa. Kosinski, ukrainalainen, ja Milosen ovat sellaisia heittejä. Sitten siellä on tietysti jäljellä vielä Veseli ja Hoffman, mutta he ovat jo tuloksissa Lassin etupuolella, joten hyvältä näyttää sikäli tuon sijoituksen suhteen, viidennen sijan suhteen. Tässä on Lassille terveisiä. Lassihan opiskelee tosiaan farmaseutiksi ja siinä on sitten. Siellä on keihäskommunin pojat kannustamassa kommunin jäsentä. Ja juu. Pojathan on ollut aina kevään Pajulahdessa kimppakämpässä niin sanotusti ja harjoitelleet siellä yhdessä. Toki ei samalla ohjelmalla, mutta yhdessä kuitenkin ja satsaneet ja keskittyneet keihäheittoon. Se onkin hyvä slogan ja motto kommunista kuultaan tässä sitten. Niin. Enää ei tarvitse toteuttaa. Kannustuksesta se ei jää kiinni ihan ylivoimaisesti. Kyllä parasta kannustusta on tässä suomalaiseikkaa saanut ensimmäisessä karsintaryhmässä. Andreas Hoffman 79-59. Tuo toinen heitto oli Hoffmanilta sen näköistä, jotta tässä joutuu suomalaiseikkaat varomaan sitten loppukilpailussakin. Hoffman karsinnassa oli neljäntenä juuri Etelätalon edellä. Ja viimeinen heitto karsinnassa
Hoffman ei paranna, vain Rahtusen päälle 75 metriä, mutta kyllä tässä Hoffman loppukilpailuun on tällä 79-59 heitolla etenemässä. Astuu yli tämän kolmannen karsinta heittonsa. Ja siellä todella Dimitri Kosinski. Ja sitten keihäskarsintaan Kosinski, mies joka on Lassi Etelätalon takana. Lassi siis viidentenä on edelleenkin, koska Kosinskiin kohdalla tämä karsinta sujui todella rajusti alakanttiin. Hänen parhaakseen jää 71-90. Ja tässä lähikuvaa sitten tuosta. Radan pinnasta. Kosinski karsiutuu. Yksikään mies ei ole karsintarajaa siis onnistunut ylittämään. Tarabin 80-84. Veseli, viimeinen heitto hänellä karsinnassa. Ei toimi tule. Vesilillä kyllä. Ei tule. Sai sen 80 kuitenkin alle ja on sikäli turvassa, menee varmuudella finaaliin, mutta mitään varmaa jälkeä heittämisestä ja tähän heittopaikkaan sopeutumisesta Veseli ei kyllä itsestään karsinassa jätä. Valmentaja naurattaa pikkusen vähemmän kuin urheilija. Ja semmoinen vähän väkinäinen hymy sieltä tulossa. Vähän väkinäinen se oli, että kupsista keikkaa tänään tällä tavalla. No, mutta kuten sanoit, loppukilpailunhan toi riittää. Ilman muuta. Mutta katsotaan se toinen ryhmä kysymyksiä. Tässä saadaan ehkä enemmänkin tuon heittoalustan suhteen karsinnan jälkeen kuin vastauksia, mutta kiva kuulla sitten heittäjältä itseltään, miltä se tuntuu jalan alla. Bosnia-Herzegovinan Leosic, viimeinen heittäjä tähän karsintaan vielä. 80-40 on onnistunut ennätyksensä heittämään tällä kaudella. Ja nyt sadattelee, että ei vaan keppi lähe siihen malliin ja pitelee siellä päätään. Tulee karsiutumaan. Ja nyt varmistuu myös se, että Lassi Etilätalo on ensimmäisen karsintaryhmän viides sijoitus. Kyllä kelpaa jo tästä ensimmäisestä ryhmästä. Kaikki 16 miestä ovat heittäneet kolme heittoa. Lassi Etelätalo tänään karsinnan viides, 78-22. Todella yksikään mies ei ylitä karsintarajaa. Tarabin, Kranjic, Veseli, Hoffman, Etelätalo. Siinä tuo viiden kärki. Kovals kuudennella sijalla 77-70. Mutta suomalaisittain totta kai nyt kiinnostavat nuo Lassin ajatukset tuon karsinnan jälkeen. Lassi, lajivalmentaja Kari Ihalaisen analyysi kuului, että lisää tehoja loppuu, muuten hyvä. Ootko sä samoilla linjoilla itse? Joo, kyllä siinä vauhti ei ihan ollut niin hyvä loppuun asti. Et siinä pikkasen tuntuu, että pysähtyy ja pelkällä kädellä joutuu vetämään sen. Jos me katsotaan tuosta tuo sun kolmas ja viimeinen heitto, niin pystytkö sä sanoa siinä kuvassa ihan ikään kuin, missä se niin sanottu virhe tapahtuu? No kyllä se jalkatyö oli aika laisken näköistä. Vauhtia pitää parantaa varmasti sitten finaalissa, jos sinne pääsee. Niin tämä ei ole tietenkään mikään arvauskilpailu tai karsinta, mutta mikä on sun oma veikkaus siitä, riittääkö toi finaali? No, kyllä mä uskon, että se riittää, mutta saa tässä jännittää ihan kunnolla kyllä varmasti toisen ryhmän. Meinaatko jäädä katsomaan tätä toista ryhmää tai managerisi Jukka Keskisalo juoksua tänne vielä illalla? Kyllä ainakin tämä toinen ryhmä tulee katsottua. Näytä vielä nopeasti, Lassi, sulla on se piikkari, millä sä heitit. Sanoit, että pito riitti tänään ihan hyvin, niin tässä kun on näistä piikeistä ja muista ollut puhetta, ja kuulemma teillekin oli ohje, että kahdet piikkarit mukaan, niin onko tässä nyt jotain spesiaalia tätä kovaa rataa varten? No, nämä on itse asiassa samanlaista kuin Oonalla, mutta mulla on erilaiset piikit, että mun teräväkärkinen upposi siihen kyllä rataan. Ainakin tällaisella heittäjän massalla ihan hyvin, että ei ollut mitään ongelmaa pidon kanssa. Hyvä, ei muuta kuin jäädään jännittämään. Kiitos. Lassi, loppukilpailun pääseminen ei jää ainakaan kannustuksesta kiinni. Sen takaa ovat Anni, Tuomas ja Tuukka. Aloitetaan hei siitä, teillä on ihan mahtava tuo fanilakana. Mitä siinä lukee?
No, se varmaan näkyy kamerassa, jos tällä hetkellä kuvaa tänne. Olette kommunikavereita Laaksosta. Kysytään nyt heti ensin. Lassi oli viides. Riittääkö jatkoon? Totta kai se riittää. Toivotaan parasta. Kun Lassi pääsi tänne EM-kisoihin, niin oliko se teille heti selvää, että tekin otatte kisamatkaan liput? Kyllä se aika selkeä oli, että nämä kaksi varas ensin ja sitten mä mietin pari päivää, oli aika selkeä, että kyllä se on lähettävänä, että ei näitä voi kahdestaan päästä. Ja kyllä se, tietysti kaveria pitää lähteä kannustamaan tänne, nyt kun eka kertaa arvokisoihin pääsee. No kun te tunnette Lassin paremmin, niin kertokaahan nyt, että minkälainen mies se oikein on se Lassi? No ihan yhtä laiska kuin tuolla kentällä se näyttää olevan, että siinä se höntsää tekee asiat oikeastaan itseään varten parhaiten ja se on huippu-urheilijan vaatimus. Siinä pitää itse kehittyä, jos joskus haluaa heittää pitkään. No miltä ne heitot näyttivät? No heitot näytti ihan hyvältä, aika tasasta tekemistä, että semmoista ihan piikkiä ei tosiaan tullut sieltä, mutta harvinaisen tasasta mun mielestä taas Lassille. Olisi voinut kyllä pidemmälle mennä. Lassi on tainnut kuulla, että mitä te olette oikein puhuneet, niin katsotaanpa mitä Lassi oikein tähän vastaa. Lassi, pakko ottaa kuitti tuohon. Kaverit sanoi, että sä oot kotioloissa, siviilissä yhtä laiska kuin kentälläkin. Pitääkö tämä paikkansa? No näytti ainakin jaloissa, oli laiskuutta tänään. No, ehkä se oli ihan oikein sanottu. Mä katsoin tuossa, kun sä pakkasit sun reppuun noita piikkareita, niin siinä oli aika tarkkaa niin kuin se järjestys ja aika niin kuin pedantisti sen teit, mutta onko sulla himassa sit kammat ihan levällään ja muutenkin vähän niin kuin laiskanpulkkia noiden kotitöiden puoleen? Joo, just näin kun on sanonut, että tuossa nyt on pakko pakata kunnolla, koska ei muuten mahu tonne. Tää ensi kerralla ottaa vähän isompi reppu, niin voi heittää vaan sinne. Hyvä, ei muuta kuin terveisiä kavereille, kiitti. Joo, vielä. Samoin. No niin, kommunista on saatu ensimmäinen. Siellä Tero Pitkämäki lämmittelykentällä valmistautuu karsintaan tuon taisojen karsintaryhmään. Ja tässä Teron lämmittelyä sieltä. Kaikki pitäisi olla kunnossa. Pitkämäen heitosta odotetaan niin, että se loksahtaa heti alusta alkaen kohdalle ja karsintaraja ylittyy. Niin, kyllä on uskottava, kun Tero sanoi, että ei hän tähän karsintaan pelleilemään lähde ja tietyllä tavalla nöyryydellä ihan varmasti suhtautuu tuohon karsintarajaan. Ja Antti Nykii siinä käyntiin isoa moottorisahaa. Ottaa totta kai lämpöä siinä yläkroppaan, heitto käteen. Ja Ruuskanen samoin valmis, eikä tuo alustakaan tunnu yhtään pahalta. Ja niin kuin Etelätalo itse totesi, hyvin se tänään piti. Piikki puri hyvin, kun heittäjän massaa tulee päälle. Ei mitään ongelmia sen pidon kanssa. Hinriksen otti 6, Lamot 7 tässä ensimmäisessä välierässä. Tänne keihäskatsomaan on liittynyt myös Tero Pitkämäen manageri Tero Heiska. Kuulut Teron ihan lähipiiriin, niin Terolla kilpailut jäivät ennen näitä EM-kisoja vähän vähiin. Millä mielin Tero on nyt tullut tänne Zürichiin? No oikein hyvillä mielin, että ei se semmoinen kuukauden kilpailutauko oikeastaan mitään haittaa. Totta kai sellainen pieni epävarmuus, niitä varsinaisia kilpailuheittoja nyt ei ole, mutta viimeinen heittotreeni Suomessa oli erittäin hyvä, että oikein luottavaisin mielin. Näin, ja niinhän me kaikki muutkin olemme. Kari Ihalainen, kysytäänpä sellaista, että tuossa palkintojen jaon aikana liput jo liehuivat ja nyt hieman sateelee. Millä tavalla tämä kelinmuutos vaikuttaa? Tietystihän se vaikuttaa tuohon otteen pitämiseen, että jos narukerä kastuu, niin sitten tahtoo ote livetä, niin se on se ainoa ongelma. Ja sitten toinen on, ja tuo alustakin tulee vähän liukkaammaksi, että siinä voi joskus livetä jalkakin. Antti Ruuskanen on tietenkin leppoisa mies. Miten Antin ihan tämä päivä ennen tätä karsintaa on sujunut? Se on tehnyt omat kuviot, mitä se tekee ennen kisoja, ja ne on mennyt hyvin. Ja katsotaan, mihinkä se kohta lähtee tuosta keijassa. Toivottavasti lähtee. Sosiaalisessa mediassa on tullut kysymys siitä, että tuolla vanhanaikaisella liitokeihällä, mihin asti se näillä nykymiehillä oikein lentäisi? No harjoituksessa ne on kokeillut sillä, että ne on 5 metriä, ne menee kauemmas kuin tämä nykymalli. No mutta nyt heitetään nykymallilla ja kohta alkaa toinen karsinta. Kiitos. Kyllä se on yleensä pikkasen kostautunut, jos vähänkin rennolla meiningillä lähtee, että kyllä siinä
pitää kuitenkin tosissaan olla ja pyrkiä sillä ensimmäisellä tekemään hyvän suorituksen. Siinä äkkiä sitten hiipii mieleen kaikenmoisia ajatuksia ja sitten tulee helposti yliyrittämistä, jos ei ensimmäinen ole sellainen kohtuullinen heitto. Ja tietysti pitkä kilpailutauko tuo lisäjännitystä siihen, mutta katsotaan miten menee. No kyllähän se rupeaa tietysti, varsinkin karsinta aamuna, niin se rupeaa jännittämään ja se on hyvä asia, että rupeaa jännittämään. Ja ei sitä kannata liikaa miettiä, että tätä varten on tehty hommia ja siinä monesti jos liikaa rupeaa ajatuksia tulemaan, niin sitten se rupeaa kostautumaan siinä heitossa. Että pyrkii vaan tekemään se perussuorituksen, perusheiton, niin minä uskon, että se on se paras homma, mutta se on hieno homma, että pääsi arvokilpailuihin ja teillä pääsee näyttämään toivottavasti sitä kesän parrata heittiä. Siinä molempien tässä toisessa karsintaryhmässä mukana olevien suomalaismiesten ajatuksia ennen itse tosi toimeen tarttumista. Tässä osanottajalista, sieltä se nähdään. Ruuskanen lähtee ja heittää 13. Pitkämäki 8. paikalla. Kovia heittäjiähän täällä löytyy. Tässä Thomas Röhler heittänyt tällä kaudella sen 86-99. Viime vuonna oli mitaleilla myös 22-vuotiaiden Euroopan mestaruuskilpailussa Tampereella ja tällä kaudella oikein isojen miesten seurassa yltynyt hirmuheittoihin ja Tero, maailmanmestari tässä kuvissa. Kun näitä suomalaisten karsintamenestyksiä tai karsintoja perataan Pitkämäellä, lähtee nyt 12 karsintaa. Taisi olla vaan Sveitsiter hitaampi ja kun aikaan 201.80 niin ei riitä. Ensimmäistä erästä kaksi jatkajaa, ja Lavrić ja Stambolova. Kyllä, se tarkoittaa sitä, että Bulgarian juoksija myös ensimmäisestä erästä ottaa tuon loppukilpailupaikan. Ja nyt sitten miesten keihään toinen karsintaryhmä. Latvian Ansis Bruns aloittaa. 81-28 on latvialainen heittänyt ennätyksensä tällä kaudella. Raju on ärjäisy, mutta saman mittaisia heittoja tosiaan, mitä tuossa ensimmäisessä karsintaryhmässä nähtiin useita. Nämä tämän pituiset kaaret eivät missään tapauksessa riitä loppukilpailuun. Ja se oli tosiaan, että yksikään heittäjä ei ylittänyt karsintarajaa ensimmäisessä ryhmässä. Lassi Etelätalo siellä siis viides. Ja pidetään se Lassin tulos hyvin mielessä nyt tässä, kun seurataan näitä. Tämän ryhmän heittäjiä 7-8-2-2 todella. Ansis Bruns, Latvia, aloitti tuossa ja todella tummat pilvet leijailevat tässä stadionin yllä. Nyt kannattaisi ensimmäisellä kyllä tempasta riittävä tulos, koska kohta voi tulla vettä. Ei tarvi sitten märkien narujen kanssa pelata. Joku voisi mielellään laittaa tuohon sukunimeen vielä yhden iin yhteen väliin, niin siitähän tulisi. Jaa. Bruins. Sekin saattaisi siitä. Kyllä. Riippuu mihin väliin sen laittaisi. Mutta nyt sitten Gudmundur Sverrisson, islantilainen ensimmäisessä arvokisa. Karsinassaan aikuisten puolella heittävä islantilainen ensimmäistä kertaa esiintymään tällä Letsikrundin näyttämöllä. 78-29 heittänyt tällä kaudella. Ja 75 metriinhän se olisi tässä mennyt, mutta rasti ruutuun. Tero pääsee heittämään ryhmän kahdeksantena ja finalissa itse asiassa. Ajatellaan niitä. Yritin kuitenkin auttaa. Erittäin loppukilpailussa tämän vastaan. Loppukilpailussa. Ja siellä olympia bronssimitalisti kohta myös tulossa. Heittovuoroa, mutta Ashomka, Valko-Venäjän mies, heittää sinne 76 metrin haminoille ja astuu heittonsa yli.
Sitten Viron Risto Mättas. MM8-kko viime vuodelta. Moskovasta tällä kaudella 80-63. Siitä laittaa Viron mies keihään lähes 80 metriin. Nyt liikutaan no niin. Niissä lukemissa, että tässä on täytyy olla tarkkana tuon Etelätalon tuloksen suhteen 78-22. Taitaa mennä ohi. Kyllä vähän näyttäisi näin. Risto Mättäs heti ensimmäisellä saa sellaisen ja tuloksen. Ja menee ohi kyllä. Menee. Se on 79 metrin heitto, jossa mies itse varmistelee jo loppukilpailupaikkaa. 78-97 tarkoittaa sitä, että Etelätalo nyt kokonaiskarsintatilanteessa putoaa yhden sijan kuudenneksi. Aika lähelle kauden parasta Mätäs pystyy tässä heittämään. 80-63 on tämän kesän paras noteraus. Sitten ukrainalainen Nichiborchuk seuraavana 81-22 tämän kauden paras ukrainalaiselle. Kosinski, hänen maanmiehensä, oli pehmeä tuossa edellisessä erässä ja siitä sitten lähtee ihan kelpo kaari ja heittää sinne Mätäksen kanssa suunnilleen samoille. Ei ihan riitä siihen, mutta näyttää menevän Lassi Etelätalon edelle nyt. Nyt sinne menee kyllä semmoisia kavereita, joita etukäteen on osattu sinne oikeastaan laskea, että semmoiset kovat nimet on tässä ryhmässä vielä tulossa, tai etukäteen ajateltuna kovat nimet. Tuossa se on lähellä 79 metriä, 79.09. No niin, joten tässä sekä Mätäs että Nichiborchuk ovat menneet Etelätalon edelle. Ja nyt sellainen mies, joka voidaan laskuissa pitää kyllä todellisena uhkana, Valeri Jordan, hopeamitalisti Helsingistä. Kovan polemiikin jälkeen miestä ei Lontoon olympiakisoihin valittu, ja hänkin heittää hyvin lähelle nyt sitä Etelätalon heiton mittaa. Kylläpä menee jännittäväksi Lassin tilanne. Jordan heittää, mies on tällä kaudella heittänyt 82.05, ennätys tuo 83.56. Ja mikä on heiton mitta? Voi, se menee myös Etelätalon ohi tässä. Jordan 78.46 ja Etelätalo nyt kokonaistilanteessa kahdeksantena. Viisi miestä enää saa kiilata tuonne Lassin etupuolelle, tai siis neljä miestä saa kiilata ja viides jos menee, niin silloin Lassi on jo ulkona finaalista. Ja kaksi miestä, me nyt ainakin tiedetään, ketkä niin tulee tekemään. Tässä niistä toinen. Tero Pitkämäki pääsee hetken kuluttua heittovuoroon. Häntä ennen kuitenkin ja Wadlechekki, joka on heittänyt parhaimmillaan 91-53 tällä kaudella 86-63. Ja korjaan tietysti 82-97 on miehen paras tältä kaudelta, mutta on ollut hieman alavireinen ja tässä siitä osoitus ja todellakin Vallisin ennätys on tuo 84-47. Ei nyt sentään laiteta miestä vielä 90 kerhoa, vaan siinä oli tosiaan Pitkämäen rekordia, mitä tuossa luettelin jo valmiiksi sopivasti, mutta todella heikko alku tsekillä. Alle 70 metrin jää tämä avausheitto. Ja nyt voidaan sitten kotikatsomoissakin viritellä äänijänteitä. Nyt on lupa kannustaa myös sieltä kotisuomesta käsin tätä 31-vuotiaasta keihässuuruutta. Tero Pitkämäki, karsinan ensimmäinen heitto. Aika korkealle nousee keihäs. Perä vähän laahaa siitä, kun lähtee kädestä. Ja se riittää! Ja se riittää! Kertalaaki! Ja Tero Pitkämäki heti loppukilpailuun. Ja se on ensimmäinen heitto yli karsintarajan, ja syystäkin ovat kaikki suomalaiset täällä stadionilla ja varmasti kotisuomessakin innoissaan tämän Teron heiton jälkeen. Ei jää mitään jossitteluvaraa. Pitkämäki räväyttää ensimmäisellä ja varsinaiseen kilpailuun Tero tällä heittää. 81-48 Teron mitta lähtee kyllä perän laahaamaan tuosta, ja KS tosiaan niin kuin sanoit erittäin korkealle, mutta tehoja on sen verran takana, että metrit riittää. Tero saa pakata kimpsut ja kampsut ja homma on hallinnassa niin sanotusti. Loistava juttu. Tero Pitkämäki 81-48. Ensimmäinen mies, joka ylittää kaikista heittäjistä karsintarajan. Ja se on iloista katsomaan, iloista kertomaan täältä Letsikrundin stadionilta. Niin ja tosiaan nyt Tero läpäisi arvokisakarsinnan 12 kerran.
ensimmäisellä siis tuli tämä rajan ylitys sieltä. 23 miestä on käynyt keppiä siellä heittämässä, osa kolme kertaa, ja tästä ryhmästä sitten ensimmäisen kierroksen alku, ennen kuin ensimmäinen karsintarajan ylitys nähtiin. Se on kyllä aika harvinaista. Ja vielä ennen palkintojen jakoa Röhler, saksalaisheittäjä, tällä kaudella siis tuo ennätys, sentin vajaa 87 metrinen, sutjakon oloinen nuori saksalainen, voima on takana, lentääkö rajan yli? Tämäkin kyllä, minne aivan suunnilleen samoille mitoille, mitä Pitkämäki häntä ennen. Lassi tippuu nyt kymmenenneksi tällä hetkellä ja koko ajan epävarmemmaksi käy kyllä Etelätalon finaalipaikka. Ja tässäkin on vielä tosiaan miehiä jäljellä. 81-24, toinen rajan ylittäjä. Thomas Röhler, Saksa. Pakkaus puuhin Pitkämäen tavoin. Niin, siellä on Antti Ruuskanen. Lassi Etelätalo seuraa tätä toista keihäskarsintaryhmää, ja kyllä se varmasti mielen koko keihäskommunin jäsenillä siellä vetää varsin mietteliäksi. Etelätalo karsinan kokonaistilanteessa nyt siis sijalla 10. Ja seuraavana vuoroon Spiridon Lebesis. Viron Kirt kävi heittämässä reilun 74 metrin kaaren tuossa juuri ennen palkintojen jakoa. Lebesis 74 metrin kaari irtoaa hänenkin kohdastaan tässä toisen ryhmän ensimmäisellä kierroksella. Friedrich ja sitten Ruuskanen seuraavaksi vuorossa. Seuraavat kolme heittäjää. Ensin Friedrich, sitten Ruuskanen ja sen jälkeen vielä Ruotsin Kim Am. Ovat Lassi Etelätalon kannalta kyllä erittäin tärkeitä heittoja. Toivotaan, että Ruuskanen onnistuu. Mutta juuri muita ei sinne sitten enää Lassin ohi tarvitsisi mennä. Ja sitten Lukas Kresjuk, puolalainen, joka on heittänyt myös 84-77, kävi jo haistelemassa arvokisakokemusta viime vuonna. On näitä heittäjiä, jotka pystyvät tuon karsintarajan jo Lassin ohittamaan. Nyt Friedrich. Potentiaalia tässä heittäjässä on hirvittävän paljon. Se ei onnistunut tähän heittoon. Alle 75 metriä tässä Peter Friedrichiltä. Myös Jan Selesni valmentaa tätä tsekkiläistä keihäsmiestä. Ennätyshän on huima 88-23, mutta arvokisoissa mies ei yksinkertaisesti ole onnistunut ja vaikeuksia on tsekillä riittänyt. Hyvät lähdöt oli tässäkin heitossa, mutta lähtee laahaamaan todella rajusti keihäs ja sen jälkeen kimpoaa taivaalle laahamisen jälkeen. Energia katoaa keihästä täysin. Lentää siitä huolimatta 7-5, että jos vähänkään asentoa Friedrich saa, niin silloin se voi lentää vaarallisen kauas. Ja tuossa katsomon yläriveillä on kova kannustus Antti Ruuskaselle. Sieltä lähtee Pielavetinen ensimmäinen heitto heti. Hyvä on. Ja nyt on ilmaa siinä. Ja komeasti rajan yli. Se on karsinnan pisin heitto. Antti Ruuskanen sanoi, että hän aikoo vähän säästellä tuossa vauhdissa vielä, mutta ei se ainakaan tulosta heikennä millään tavalla. Se näki heti, kun se lähti se siitä, lähti että komeasti. Se lähti. Ei anttimaisen matalalle, vaan tuonne hyvää kulmaa toi heitto ja tulee metrejä heti. Antti Ruuskanen. Varma suoritus. Hienosti loppukilpailuun heitetään sitten sunnuntaina 83-76. Se on tulos tähän. Joten tällä... No niin, ja ensimmäisen kerran Antti rikkoo karsintarajan sitten. On toki aina selviytynyt karsinasta itse kilpailuun, mutta nyt ensimmäisen kerran karsintarajan ylittäneenä, että saa pakata kamppeet eka heiton jälkeen. Se oli räväkkää touhua, ja näin sekä Pitkämäki että Ruuskanen selviytyvät tästä karsinasta yhdellä heitolla. Ja nyt jännitetään sitten Kim Aamb heittovuoroon ruotsalainen. Ja suomalaisittain tässä nyt on kyllä toivottavaa, ettei Aamb räväytä sellaista kaarta. Aivan sinne sektorin oikeaan laitaan, aivan samaan kuin ensimmäisessä, tuonne, Valliin heitti ihan ensimmäisessä ryhmässä Valliin. Ihan samaan suuntaan menee. Huhhuh. Etelätalo siis nyt siellä 11. Yksi mies saa Etelätalon tässä karsinnassa enää ohittaa. Mutta kyllä kovat
suomalaiset kyllä ilahduttavat. Ruuskanen 83-76, Pitkämäki 81-48 ja loppu kilpailuun. Kolme miestä karsintarajan selvittäen suomalaisten lisäksi vain Tuomas Röyrä. Onko tässä sitten sellainen mies, joka tuohon pystyy jopa ylittämään karsintarajan rahkeita? On Gretschukilla sieltä puolalainen. Matala on heitto ja jollakin tavalla tehotonkin vielä, mutta siitäkin huolimatta nyt 77,5 metriä. Ei taida riittää onneksi. Ei riitä ihan vielä Lassin mitoille. Tällä ei ainakaan riko vielä. Tämä menee Etelätalon edelle. Mutta menee Kovalsin edelle viimeisen loppukilpailun paikkaan. Niin sentti, kovaa senttipeliä se on, että kun Kovalsilla se 77-70 siellä, niin Etelätalosta hän jää, mutta ohittaa Kovalsin. Ja tässä vaiheessa Gretschuk viimeisen loppukilpailun paikkaan kiinni. Siellä nyt pohditaan ja mietitään ja tuossa Lassin on varmaan tuossa seurassa juuri nyt hyvä seuratakin tätä kilpailua. Parempi hyvien ystävien kanssa kuin yksin jossakin stadionin kulmilla. Martin Benák, Slovakia tulee päättämään tämän ensimmäisen karsintakierroksen, heittokierroksen. Benák. Ei ole ehkä niitä heittäjiä, joilta tässä nyt ihan hirmukaaria odotetaan. Ennätystä on 79-90 ja tällä kaudella mies on heittänyt 79-17, joten ensimmäisen kierroksen jälkeen tässä on karsintarajat ylittyneet kolmelta heittäjältä ja Lassi Etelätalo siis siellä 11, kaksi suomalaista kuitenkin. Joo, Pitkämäki Ruuskanen varmistanut loppukilpailupaikan. Ensimmäinen kierros on nyt heitetty loppuun ja sitten seuraavalle kierrokselle. Kari Ihalainen, tämä toinen karsintaryhmä taisi nyt sitten mennä käsikirjoituksen mukaan. Mitäpä sanot miesten heitoista? Oli erittäin hyviä ja rentoja suorituksia, että ei liian kovalla vauhdilla lähtenyt heittämään, niin erittäin tyytyväinen siihen. Katsotaan sitten, mikä on sunnuntaina sitten. Siihen muutama metri lisää, niin sitten se on hyvä. Miten sunnuntaina saadaan muutama metri lisää? No tuossa loppuviritys tuli tehdään parin päivän aikana, niin siinä vähän punttia ja jotakin hyppyjä ja juoksuja tulee tehtyä. Eiköhän se siitä lähde sitten. Ja teknisesti miesten heitot miellyttyvät? Kyllä, oli tällä hetkellä. Niin kuin Anttikin ei saa nousevan se keihän tarpeeksi korkealla. Että näyttää hyvältä. Entäpä Lassi? No Lassi on nyt siinä kinttalla, että tippuuko se nyt vai eikö se. Mutta näyttäisi vähän siltä, että kyllä se tippuu tuosta 12 sakista. Seurataan loppuun asti. Kiitos tältä erää. Kiitos. Tero, onneksi olkoon heti ensimmäisellä karsintaraja puhki. Kuinka tärkeä juttu se oli sulle itsellesi, että se tuli nimenomaan ensimmäisellä? No kyllä se tietysti tärkeä oli, että ei turhaan joudu täällä kaikkia heittoja käyttämään, että säästyy nivunen siinä samalla. Ja ihan hyvän tuntuman sain tuohon heittopaikkaan, että piikkaria tosi piti vaihtaa heti, kun tuonne asteli, että ei lähelläkään ollut, että olisi piikki uponnut tuo. No sulla oli onneksi vissiin sitten kahdet piikkarit mukana. No joo, varauduttu oli tähän ja ehkä joutuu vähän vielä pidempiäkin piikkiä laittaa, että yhdessä verkkaheitossa vähän luisti tukiaalka. No kun itse nyt mainitsit tuon nivusen ja sanoit, että hyvä, että sitä pystyy säästämään, niin oliko se nyt ihan oireeton, kun pääsit ihan täysillä tehoilla heittämään? Oli oireeton kyllä, mutta finaali on tässä aika pian ja siellä pitää kovaa taistella ja heittää monta täysvastaista heittoa, niin siellä se on varmaan kovilla. No katsotaan sun toi heitto tuosta. Osaatko antaa siitä jonkinlaista analyysiä, kuinka onnistunut suoritus se teknisesti oli? No mä tässä katselen, se meni jo ohitte, mutta vähän semmoinen varmisteluheitto. Ihan aika kevyellä vauhdilla heitin ja koitin vaan heittää kohtuullisen hyvään asentoon ja jätin viivaankin siinä aika hyvin tilaa. Että kyllä tosta vähän pitää finaaliin parantaa, että jos meinaa mitaliin saumaan iske kiinni. Niin, nyt kun sä oot kattonut tässä tätä karsintaa, teitä ei kovin montaa karsintarajan rikkonutta ole, niin minkälaista finaalia tää kovaa vai voiko tästä nyt vielä ennustaa yhtään mitään? No ei oikeastaan voi ennustaa, että varmaan monilla oli vähän uusi tuttavuus tuo alusta ja se on tosi kova ja voi jollekin heittäjällä aiheuttaa ongelmia, mutta voi sitten taas finaalis jo parantaakin huomattavasti, että se on ihan oma kisansa sitten. Ei muuta kuin odotellaan finaalia. Kiitos. Kiitos.
Antti Ruuskanen, samat sanat kuin Terolle, että onneksi olkoon kerta laakista. Hoidit itse asiassa finaaliin ja näin tapahtui ensimmäistä kertaa sun kohdalla arvokisoissa. Kuinka tärkeä juttu se oli? Kiitos, kiitos. No kyllähän se harvinaista herkkua on, että saa karsintarajaa arvokisoissa rikki. Niin kyllä mä ainakin nyt lähti hyvin käyntiin, ainakin EM-pisot. Mä muistelisin, että sä sanoit ennen kisaa jotain semmoista, että vähän säästellen pitää lähteä käyntiin. Oliko tää nyt säästelyä? No en minä tiedä, mutta hyvälle tuntui tuo verryttely siinä. Ja kyllähän tämä säästely on, kun yksi heitto tarvitsisi vaan heitellä, niin kyllä se on paljon parempi kuin kolme heittoa. On tämä ainakin sitten henkisestikin paljon mukavampaa. Ei tarvitse pari kierrosta jännitellä turhia tuolla, niin pitäisi jo tästä hotellille pallautumaan. No heiton mitasta sitä säästelyä ei kyllä näe, mutta jos katsotaan se heitto vielä tuosta, niin kertaa vähän sitä. Joo. No kyllä tässä varman päälle en lähtenyt millään hönkyvauhilla liikenteeseen. Ja ylös se lähti tuo heitto aika hyvin nyt, että ei ollut mikään nuoliainen ja ihan hyvä asento. Ja viivaa jäin ihan mukavasti tilaa, että semmoinen perus hyvä heitto, ei siinä mitään. Tuommoinen runtasu karsintaheitoksi on kyllä. Niin tänä kesänä on nähty niitä aika matalia kaaria, niin kerro, osaatko selittää tai ihan konkreettisesti näyttää, että mikä siinä oli erilaista? Nyt se nimittäin näytti selvästi korkeammalta. No kyllä siinä ehkä ajatus oli parempi ja pysyy vähän heitto ehkä ryhikkäämpänä, ettei liikaa lähtenyt syöksymään tuonne eteenpäin liian aikaisin. Ja ehkä olisimme sopivasti semmoinen veteillä oloa vähän, niin ei tullut kiirehittyä käillä tuossa heitossa. Että sen takia se varmaan lähti tuonne ylös ja parempaa asentoa. No nyt kun täällä Zürichissä et todennäköisesti pääse kalaan, niin miten ajattelit nyt nämä päivät tuohon sunnuntaihin saakka käyttää? No kylläpä se varmasti tulee huilatessa ja mielivirkeänä pitää ja katsella, miten muut suomalaiset oikein pärjää. Että ihan mukavaa seurata kyllä, että miten hyvin on meillä Suomen joukkueella mennyt. Että kyllä se varmasti ei tässä enää kannata lähteä rehkimään tai hillumaan, että huilataan ja palautellaan ja viritellään sitten sunnuntaita varten. Kiitos. Pisteeseen, että Peter Friedrich tsekki tulee heittämään toisen kerran tässä karsinnassa 74-61, joten miehiä Etelätalon ohi ei ole tullut. Ja nyt suomalaisittain toivotaan, ettei tästä tsekki myöskään tuo muutosta tähän. Jälleen vähän perä lähtee laahamaan, kun Friedrich heittää ja alle 75 metrin tässä tsekki myös toisella nyt heittää. Ei hätyytä, ei haittaa. Suomalaisittain ei mene tässä Lassi Etelätalon ohi. Ihan kopio Friedrichin ensimmäisen kierroksen heitosta, että se lähtee kyllä tehokkaan näköisesti, mutta sitten toi perä laahaa niin paljon, että energia kuolee 31 metrin aikana, kun keihäs on ilmassa ja sen jälkeen se kaartaa, pystyy tuonne ylös ja tippuu tikkana alas. Siinä mielessä siinä on mahdollisuus, jos vähän asentoa saa, niin edelleenkin se tämä Friedrichin nimi pitää mielessä viimeisen heittokierroksen aikana. Ja Ruotsin Kim Amb. Seuraava heittäjä tähän ja siitä ruotsalaisen heitto menee täysin mönkään ja mies juoksee läpi tuon. Edelleenkin siis Etelätalo menossa jatkoon, mutta Ihalainen tuolta aika lailla suoraan arvioi sitä, että ei taida riittää. Ja tässä mies, joka kyllä voi uhata suomalaisia ja Etelätaloa ennen kaikkea, Lukas Kresciuk, joka on viimeisessä loppukilpailussa paikassa kiinni tässä vaiheessa. Ei paranna tällä tuo vihreä viiva. Graafinen viiva, joka sinne on piirretty, indikoi sitä, kuinka pitkällä heittäjien tässä täytyy heittää. Lukas Kresciuk 77-74 pudotti Ainar Skovalsin varsinaisesta kilpailusta ulkopuolelle 4 sentin turvin. Mutta onneksi suomalaisittain Kresciukin ensimmäisen kierroksen 13.39. Ja tuhannesosa vertailulla Matias Bühler jää myöskin ajalla 13.39 finaali ulkopuolelle. Kova tason erä tämäkin. Keihässä Bruns, hänellä 75.12 alla. Siitä viimeinen karsintaheitto. Ja sieltä tulee! Karsintarajalle ja loppukilpailuun. Ja onpa köykästä tanssiaskelta siellä Brunssilla. Ja
Lassi Etelätalo on tällä hetkellä 12. Eli sieltä ei saa nyt tulla yksikään ukko enää ohi. Olipa raju latinki latvialaisella Ansis Brunsilla tähän kolmannen heittokierroksen alkuun. 81-28 on miehen ennätys. Se on heitetty tällä kaudella ja nyt hyvin lähelle sitä. 81-04. Rajan ylitys tuli siinä. Onhan se urheilijalle ihan hirvittävä paikka jännittää tuota kohtaloa, koska yksikään mies ei tästä enää Lassin ohi heittää. Eikä itse voi vaikuttaa enää tilanteeseen millään tavalla. Niin, Ninjiborczyk toki on jo Lassin edellä, jolla mennään finaaliin. Joo, se on totta, 79-09. Tätä heittoa Lassin ei tarvitse jännittää. Montako siellä semmoista kaveria on, jota tarvitsee vielä jännittää? Katsotaan, siellä on Valeri Jordan, on Lassin edellä tulossa. Röhler on tietysti heittänyt jo Friedrich Aam, Kreschuk, kolme kaveria suurin kolme piirtein. Kaveria, okei. Oho, Kreschuk juuri Etelätalon takana ja tuon äskeisen latviamiehen heiton jälkeen Kreschuk putoaa loppukilpailun ulkopuolelle. Se on jo varmaa. Kun Jordan tulee heittovuoroon EM2, siis 78-46. Ja Jakub Vandiek voidaan nostaa kyllä, myös siihen uhkaamaan vielä. Jordan, viimeinen karsintaheitto, eikä hänkään ihan tietyllä, ihan varma voi olla siitä loppukilpailupaikasta. Ei kuitenkaan paranna enää, 78-46. Jordan on 11. Tässä kun toisen ryhmän viimeinen heittokierros on käynnissä. Ja tosiaan tämä karsintaryhmä kun alkoi, niin heti Mätas, Ninjiborczyk olivat sellaisia miehiä, jotka menivät Etelätalon edelle ja sitten tietysti Pitkämäki, Röhler ja Ruuskanen ylittivät tuon karsintarajan. Ja nyt Ansis Brunskin on sen ylittänyt, eli neljä miestä on ylittänyt itse rajan. Nyt suomalaiset on tässä toivottavaa, ettei tässä Tsekin tämän vuoden mestari Jakub Vadlec kolmannessa arvokisassaan karsinnassa heittävä tsekki. Lassi Etelätalon mittaan pääsee, kyllä nousee keihäs jo heti ei alusta pääse. Niin pystyyn, että ei tule mitään. Alle reilusti alla 70 metriä, joten yksi uhkaa ja voidaan pyyhkiä listalta ulos. 78-22 on siis tuo Lassin tulos, jota tässä jännitetään. Sitä eivät heittäjät tässä saa ylittää, kun suomalaisittain mennään. Ja kyllähän se näkyy tuolla Lassinkin ilmeessä ja koko keihäskommunin kannattajien ilmeessä, että tästä ei uhkaajaa Lassille löydy. Vandetsin paras tänään 75-14. Vähän ollut kehällä koko ajan hänen heittonsa tässä. Sama ollut Friedrichillä ja Ambilla muun muassa. Kun Magnus Kirt, Viron heittäjä, tulee vuoroon. Ja hyvin vaatimaton on ollut Magnuksen karsinta tähän saakka. Ei ole urallaan onnistunut 80 metriä heittämään. Hyvin matala on kaari ja ei riitä. Siellä on siis Lebesis, Friedrich, Am, Kreschuk ja Benjak vielä sellaisia miehiä, jotka tulevat heittämään. Mutta ihan selkeästi kännynpohjissa alkaa jälleen sellaista pientä hikikarpaloa tulla ja nousta pintaan. Seuraavaksi juuri kreikkalainen Spiridon Lebesis, 74-14 heittänyt mies tänään. Mistä tahansa heittäjästä ei ole kysymys. Olympia 7 Lontoosta kahden vuoden takaa. On vaarallinen kaveri, jos keihäs lähtee siinä asennossa, kun kreikkalainen haluaa, niin sitten voi pitkälle mennä. Matala on, perä laahaa ja sinne tullaan 75 ja alle. Näin voidaan myös Lebesis uhkaajista pyyhkiä yli.
jäljellä Friedrich Aam. Kreschuk ja Benak vielä tässä karsinnan toisessa ryhmässä. Puolan Kreschuk on semmoinen kaveri, joka tässä vähän huolestuttaa. Joo. Tietysti myöskin Friedrich, jos saa tuon keihään asentoon, niin se menee kyllä kauas. Tässä toisessa ryhmässä tosiaan tsekeillä on suuria vaikeuksia saada kelpo heittoja. Ja Friedrich tulee nyt seuraavana heittovuoro. On jo siellä valmiina ja tästä lähtee. Ja 78-22 on Etelätalon heiton mitta, eikä mene loppukilpailuun Friedrichkään. Eli edelleen Lassi 12. Muutama heitto vielä, Lassi. Pureskelee muutama kynsiä vielä. Siellä varmaan muuten aika lailla. On kyllä siinä siis vielä Aam, Kreschuk ja Bena. Ja Aam, kun tulee ja astelee seuraavaksi tuonne heittopaikalle. Aambin heitothan ovat menneet karusti tuolta ja rajusti oikealta puolelta sektorin yli, aivan samoin kuin ensimmäisessä ryhmässä Valliinilla. Kaksi rastia ruudussa. Ja viimeistä edellinen oikein tällainen kunnon uhka, ja Lassi Etelätalo finaalihaaveille ei tule ei, mitään. Ei. Keihäs nousee pystyyn, perä laahaa. Oi, kun osuu sinne suoraan tuohon karttioon. Siitä olisi saanut osumapisteitä. Olipas tänään kyllä Kim Aam vaisu tässä karsinnassa ja lävistää tuon 75 metrin kartion. Tyylipisteitä jaeta, mutta sieltä vähän toimitsijat sieltä keihästä tuosta kartiosta irti. Tuossa kun Aam lähti heittoon, niin tuli mieleen Barcelona 2010, jossa Matias Juns viimeisellä heitolla tiputti David Söderbergin finaalista. Onneksi niin ei nyt käynyt. Kato, kun laittaa kartion vastaan ihan viimeiseen asti. Joo, ei anna periksi. Ei se sieltä tule. Anto mono. Siellä on tuuletuksessa. Showmies. Kyllä. No mikä se oli heiton mitta? Mitäs luulet? Mistä se mitataan tuossa vaiheessa? Se on kartio on tuolla sektorin ulkopuolella, joten kyllä heitto ilmeisesti tuomitaan sektorin ohi menneeksi. Tyly sarja. Kolme rastia ruudussa. Vielä kerran tämä hidastus. Ehkä yksi näyttävimmistä toimista tässä keihäskarsinassa. No niin, ja nyt puolalainen. Kreschuk! 77-74. Kovan näköinen on kiskaisuuna. Ei riitä millään. Yksi mies jäljellä. No niin, Lassia hymyilyttää siellä kovasti. Benak vielä. Tämä oli se pahin kantokaskossa. Kyllä, kyllä, näin oli. Tätä en oli. 77-74. Ja sitten on viimeinen mies karsinnassa jäljellä, Martin Benak. 79-17 on Benak heittänyt kuluvalla kaudella. Ja tässä karsinassa vain 73-53 pohjalla toisella yli astuttu viimeinen mies, joka uhkaa Lassi Etelätaloa pääsystä loppukilpailuun. Siitä keihäs lähtee ilmaan, eikä riitä. Katsotaan nyt vielä rauhassa päälle 75 metriä. Kaikki suomalaiset keihäsmiehet loppukilpailuun ja keihäskommunimiehet ottavat siellä painiotteen. Siellä Tuomas Laaksonen on jyräämässä jo meidän keihästoivoamme. Älkää teloko sitä kaveria, koska tässä on vielä se varsinainen kisa jäljellä. Upea päivä suomalaisheittäjille. Kaikki kolme suomalaista loppukilpailuun. Eikä ollut tiukallakaan. Ei, helposti menee. Paljonko siihen Lassille jäi pelivaraa? No jäihän sitä vielä 48 senttiä. Onnitteluja tulee sieltä. Kannatti Lassi jäädä. Tässä oli ihan thrilleriä sopivasti. Ja kun se loppukilpailu on vasta sunnuntaina, niin ei se turhaa energiaa se on nyt tämä. Ja kenttälajeissa, hienosti näissä heittolajeissa, nyt tänään on kulkenut kyllä tosi upealla tavalla. Joo, kun sitä aamun jutuissa peräänkuulutin. Siinä mennessä oli 6 urheilijaa käynyt kenttälajien karsinassa ja vain Nikkanen mennyt eteenpäin. Tänään saatiin 2 moukarista ja 3 keihästä, eli 5 kenttälajiurheilijaa itse varsinaisia kilpailuja. Ja yksi tietysti kenttälajien edustaja tällä hetkellä loppukilpailua jo täällä kisaa, eli Minna Nikkanen. Tosiaan Minna Nikkasen finaali täällä seiväspaikalla on jo alkanut. Valmentaja Jarno Koivunen, 4-3-5.
ihan varmasti sielläkin thrilleriä on tarjolla, mutta Lassi Etelätalo viimeisenä miehenä jatkoon. Mutta karsinnan keulilla Ruuskanen Pitkämäki. Todella vahvaa työtä pojilta. Ja 78-28 Etelätalo viimeisenä miehenä jatkaa tuohon sunnuntain finaaliin. Ja se vaadittiin tänään 78-22. Joo, ja